Olen tosiaan Talviteen Marileena ja oululainen kansanedustaja ja perheen äiti ja olen nyt 3. kautta eduskunnassa ja olen meidän eduskuntaryhmän varapuheenjohtaja ja sivistysvaliokunnan jäsenenä muun muassa, jossa on siis sivistysvaliokunnassa nuoriso, urheilu, liikunta, koulutus, tiede, kulttuuri, vapaa-aika, taide asiat ja niistä sitten niissä merkeissä myöskin Tyrnävälle itse asiassa olemme tulossa ensi kuussa eduskunnan sivistysvaliokunnan kanssa vierailemaan. Olen puhunut paljon tuosta Kuulammen koulusta, joka on Tyrnävällä ja siellä käytetyistä hyvistä opetusmetodeista ja tullaan sinne sitten syyskuussa tutustumaan. Mutta keskustellaan ja käydään tässä yhteisiä pohjoisen asioita läpi. Annan puheenvuoron kollega Juhalle. Kiitoksia, eli Hännisen Juha, ja joku sanoikin täällä, että tuolla tiepuolessa on naamankuva näkynyt ja nyt nähdään sitten livenä. Eli ensimmäisen kauden kansanedustaja ja tiedusteluvalvontavaliokunta ja hallintovaliokunta. Eli hallintovaliokunta voi sanoa, että vastaa noin hallinnollisesti niin meidän sisäisestä turvallisuudesta, poliisi, rajavartiolaitos, tulli ja niin edelleen. Ja tiedusteluvalvontavaliokunta sitten oikeastaan siten saa kertoa juurikaan mitään muuta, että kuuluu siihen ja me valvotaan suojelupoliisin toimintaa ja puolustusvoimain tiedustelutoimintaa. Eli hyvillä kovilla paikoilla on ja oikeastaan ne aikanaan kun haettiin tuossa reipas vuosi sitten näitä valiokuntapaikkoja, niin mulla on sellainen tausta, että olen Suomen puolustusvoimissa palvellut 34 vuotta, panssarintorjuntamiehiä koulutin 12 vuotta ja 22 vuotta on kouluttanut sotilaspoliiseja ja turvallisuuspäällikkönä oli 3 viimeistä vuotta siellä armeijassa. Ja nyt olen sitten kansanedustajana ja kerkesin tuossa joutilana sotilaseläkkeellä olla jo jonkun vuoden, eli 8 vuotta olin Oulun kaupungin valtuuston puheenjohtajana. Ja oikeastaan niitä isoja teemoja, mitä täällä hetkellä hallituksella on, niin toinen on se talous ja toinen on iso asia on turvallisuus. Ja se turvallisuus on kuitenkin meille semmoinen iso asia, että jos täällä ei ole turvallista tai täällä ei ole taloutta kunnossa, niin täällä ei ole yhtään mitään. Että niin ne on isoja juttuja ja joudutaan tekemään sopeutuksia. Käytän mielellään tämmöistä sanaa, kun sopeutetaan tulot menoihin, eli saadaan sillä tavalla tasapainotettua taloutta, mutta niin se ei ole missään tapauksessa, emme ole erityisen hauskan työn ääressä, vaan ollaan semmoisessa vaativassa hetkessä, jossa yksi iso asia on, että pitää tuo velan ottaminen taittaa. Se ei onnistunut vieläkään täysin. Seuraavan vuoden budjetissa eli 12 miljardia otetaan lisää velkaa, mutta tässä jossakin vaiheessa elettiin semmoista aikaa, että ei maksettu korkoja juuri ollenkaan, mutta kaikille oli tiedossa, että kyllä se joku aihe tulee elämään, että joudutaan myös sitten maksamaan korkoja. Ja tällä hetkellä noin 3,5 miljoonaa maksetaan korkoja noista meidän lainoista ja tarkoittaa sitä, että semmoisella rahalla tämänkin alueen sosiaali- ja terveyspalvelut saataisiin viimeisen päälle kuntoon, mutta niitä tehdään tämmöistä työtä. Mutta talous ja turvallisuus, näen, että ne on tosi isoja asioita meillä. Totta kai meillä on tämä terveysasia, sosiaali- ja terveyspalvelut on rikollista, jos meidän vanhukset ja sairaat ihmiset on heitteillä, mutta niin siihen pitää löytyä sitten myös keinoja. Tulevaisuus on tärkeä asia myös, sillä lapsissa ja nuorissa on tulevaisuus ja he tulevat sitten minunkin vaippojani vaihtamaan sitten muutaman 10 vuoden kuluttua, eli näin. Mutta isoilla asioilla ja oikeastaan se iso asia vielä, mikä tällä hallituksella on työn tekeminen, eli mahdollisimman monen työikäisen, työkykyisen ihmisen pitäisi ottaa työtä vastaan, sellaista työtä, jolla tulee toimeen ja näin saataisiin tämä elämä hymyilemään kaikille ja se työ on parasta terapiaa, mitä ihminen voi ajatella. Mutta kiitoksia ja Hännisen Juha. No niin, palattaisiko kuitenkin nyt vähän taaksepäin. EU eivät niin kauankaan sitten ja tässä tuli jo viittauksia näihin turvallisuusasioihin, mutta että nehän nyt
Euroopassa tapahtui semmoisia asioita, että äärilaidan puolueilla oli menestystä, kotimaassa oli kyllä kokoomuksella menestystä, mutta nyt sitten tämmöisen turvallisuustilanteen muuttuminen, ja sitten vielä nyt EU-puheenjohtajamaana on Unkari, niin mitä sieltä nyt tästä asetelmasta poikii Suomen eduskunnassa käsiteltäväksi? No, meidän turvallisuustilanne Euroopan unionin tasolla on siinä mielessä parempi nyt, että me ollaan Eurooppana yhtenäisempiä kuin 10-20 vuoteen. Ja se tietenkin johtuu siitä valitettavasta tilanteesta, että Venäjä käy julmaa hyökkäyssotaa Ukrainassa, mutta niin kuin tasavallan presidentti on myöskin Stubb on todennut, että ei ole ministeriaikoina tottunut näkemään näin yhtenäistä Eurooppaa. Toki Euroopassakin on sitten muutamat maat, jotka irtaantuvat ja yrittävät sitten hiekkaa laittaa rattaisiin, mutta näen, että EU-tasolla energian ja ruoan omavaraisuus ja huoltovarmuus on, ja EUn kilpailukyky, eli omavaraisuus, huoltovarmuus ja kilpailukyky on 3 keskeistä asiaa turvallisuuden ja talouden lisäksi. Suomi on pääministeri Orpon johdolla esittänyt, että Euroopan unioniin tulisi tällainen varautumisen komissaari, koska me tiedetään, että Suomessa varautumiset muun muassa turvallisuusasioissa ja muutenkin tällaisessa huoltovarmuus- ja omavaraisuusasioissa korkealla. Ja se ei tarkoita sitä, että se varautumisen komissaari tulisi Suomelle, mutta sitten meillä on komissaari ehdokkaana Henna Virkkunen Suomella, ja hänelle sopisi muun muassa kilpailukykyyn tai liikenne- ja logistiikkaan liittyvä komissaarin tehtävä. Tärkeintä on tosiaan nyt, että Eurooppa pysyy yhtenäisenä, ja vaikka politiikassa tietyt ääriliikkeet nostaa valtaansa, niin sitten on tärkeää, että pystytään sopimaan asioista ja hakemaan niistä isoista linjoista yhtenäisyyttä, että politiikassa edistetään vain niitä asioita, joilla on Euroopassa demokraattinen tahtotila, eli vähintään yli puolet, ja tietyissä asioissa EU-tasolla jopa kaikkien yhtenäinen näkemys. Joo, kiitoksia. Oikeastaan niitä turvallisuuteen liittyviä isoja asioita, niin meidän pitää muistaa se aina, että Ukraina käy sotaa meidän vihollista vastaan ja puolustaa siellä Eurooppaa, Suomea ja aivan erityisesti Tyrnävää tällä hetkellä. Eli se tuki, minkä Suomi voi antaa, niin se pitää antaa Ukrainan kansalle niin, että he voittavat tuon sodan. Siihen ei ole vaihtoehtoja. Ja jos vielä pikkusen laajennetaan tuon turvallisuustilannetta, niin iso uhka, riski on myös tuo Lähi-Idän seutu tällä hetkellä, että voimme sanoa, että olemme hetken kuluttua sellaisessa tilanteessa, jossa käydään uskontojen välistä sotaa, eli puhutaan islam, muslim, kristiusko, juutalaiset, eli Israelin iskut ovat kohtuullisen lähellä olemassa, ja tunnistan sen myös sen Gazan tilanteen, joka on todella inhottava, että kuitenkin sieltä Hamas, terroristijärjestö, joka johtaa Palestiinan kansaa, niin hyökkäsi sinne viime vuoden lokakuussa, ja sieltä kidnapataan ihmisiä, joita ei ole vieläkään palautettu eikä vaihdettu. Eli olen sotilaskoulutukseltani, ja sotilaat sanoo, että terroristien kanssa ei neuvotella, vaan heidät tuhotaan. Eli tämmöisellä ajatuksella uskon, että Israel on liikkeellä, ja se on harmillista, että siellä myös siviili-ihmiset joutuu kärsimään siitä asiasta. Mutta isoja juttuja on, ja tämä turvallisuus ennen kaikkea, niin puhutaan todella isoista asiasta, ja jos ja kun Iranilla on ydinase käytössä, niin on isot tilanteet edessä lähivuosina. Mutta niin, yksi asia, jonka haluan tuoda vielä esille tästä pohjoisesta ohjelmasta ja meidän huoltovarmuudesta, että siinä vaiheessa, kun ollaan saman vihollisen kanssa vahvasti tekemisissä, eli sen voi tänä päivänä sanoa, että se on Venäjä. Aikaisemmin ei saatu sanoa, että Venäjä on meidän vihollinen, vaan ihana yhteistyökumppani. Näin me toivomme, että jossakin vaiheessa päästäisiin siihen tilanteeseen, mutta niin
Sitten kun iso kisa alkaa, niin Itämeri ei ole se reitti, mistä huolletaan, vaan se lähtee Tyrnävältä, se lähtee Oulusta, lähtee Torniosta ja Narvik-Tromssa. Eli sitä aluetta pitää kehittää ja aloittaa nyt sitä logistiikkaa kehittää, että me saadaan kampeet tulemaan vähän eri kautta kuin Itämeren kautta. Se ei tule onnistumaan sitten, kun on sotasanaa ei saa käyttää. Joku on sanonut, jopa Pekka Toveri sanonut, joka istuu minun oikealla puolella, mutta lähti sitten tuonne EU-eduskuntaan, niin hän on sanonut, että Suomi on sodassa. Eli se sota on tänä päivänä vähän erilaista kuin siihen entiseen aikaan, että panssarivaunut ja tykit rajalle ruvetaan ampumaan, että se oli sota. Nykyisin on hyvin monenlaista hybridisotaa käynnissä, eli nyt vaikutetaan ihmisten mielikuviin eri tavalla ja on nyt tietysti parempi, että ollaan vähän etupainotteisia tässä ajatuksessa. Eli ajatellaan, että tämmöinen riski ja uhka on todellakin olemassa ja siihen pitää varautua ja siihen pitää valmistautua ja meidän puolustusvoimat on kunnossa. Harjoittelemme päivittäin ja emme sano kylläkään, että ottelemme mielellään, mutta jos tarve vaatii, ja kyllä vihollinen tietää tällä hetkellä, kun ollaan Natossa, että jos rajan yli astutaan, niin he tietää, että tulee niin pata, että ei ole ikinä tullut, että meillä on takana kuitenkin NATO ja USA, maailman suurimmat asevoimat, niin älkää peljätkö. Juha vei vähän tuossa sanoja suusta, oli tarkoitus tähän pohjoiseen ohjelmaan mennä, mutta mennään sitten tuossa jossakin vaiheessa. Sillä on tosiaan myös tämmöisiä turvallisuuspoliittisia ulottuvuuksia, mitä sen ohjelman puitteissa odotettaisiin tehtäväksi näille pohjoisille alueille. Se luo turvallisuutta. Ihan nyt vain tämmöinen proosallinen kysymys, että kun se Unkari on nyt EU-puheenjohtajana, niin tältä Suomesta katsottuna, niin voidaanko sille Orbanille mitään? Voidaanko Orbanille mitään? No tietenkin aikana nyt, kun EU:ssa on niin, että puheenjohtajuudet on maiden välillä jaettu puoleksi vuodeksi ja nyt on Unkarin puheenjohtajuus, niin väistämättä se antaa Unkarille eri lailla valtaa. Puheenjohtajan maan valta on aina sellainen, että se pystyy agendan määrittämään tietyissä asioissa. Toisaalta sitten se vähän enemmän antaa myös vastuuta, koska puheenjohtajamaa harvemmin pystyy sitten vetämään loppuvaiheessa valmistelemiaan asioita, ettei olisikaan sitä mieltä. Eli siinä mielessä siinä on kaksi puolta, eli se vastuuttaa Unkaria. Toisaalta sitten Unkarissa siis, tai Orbanin puolue on aikaisemmin kuulunut tähän EPP:hen, European People's Partyin, mihin kokoomuskin kuuluu, mutta noin 4 vuotta sitten EPP näytti ovea Orbanin puolueelle, että he eivät siihen isoon ryhmittymään enää kuulua. Mutta demokratian haaste on tällä hetkellä se, että syntyy demokraattisissakin maissa sellaisia johtajia, joiden arvomaailma ei ole kohdallaan, eivätkä he toimi demokraattisesti. Ja se on tietenkin myöskin kansalaisten kannalta tärkeää, että kun meillä on vaalit, niin me sitä vastuuta ja valtaa käytetään, eli äänestetään. Se nähtiin hyvänä Suomessa, esimerkiksi viime presidentinvaalit, niin äänestysprosentti oli korkea ja käytiin hyvä ja rehti kisa, ja Stubb tultua valituksi presidentiksi kävi myöskin vastaehdokkaan vaalivalvojaisissa, ja se sai kansainvälistäkin näkyvyyttä, ja meidän täytyy yrittää ajatella niin, että me hoidetaan ja vaikutetaan näihin asioihin, jotka on meidän lähiyhteisössä ja Suomessa, ja sitten tietenkin valtioneuvoston tasolla pystytään vaikuttamaan Euroopan unioniin. Kiitoksia. Niin, tuo meidän ryhmittymä on siellä EU:ssa se EPP, ja itse koen myös henkilökohtaisesti, että kuulun tähän keskusta-oikeisto-ajatteluun. Tuli tuo keskustakin mainittua nimeltä, mutta niin keskusta-oikeisto, me ei kuulu mihinkään äärioikeistoon. Ja sanotaanko nyt kaikille, jos ette ole vielä tietoisia, niin minä olen sellainen konservatiivi, eli vähän vanhoillinen, mutta niin haluan pitää näistä asioista kiinni. Mutta
Unkari-asia, tähän vakava asia, äärimmäisen vakava asia, että jos sinne heidän päämies lähtee vihollisen kanssa paiskaan kättä tuonne ja kehumaan ja tehdään yhteistyötä, että ensin pitää saada sota loppumaan ja sitten tehdään näitä yhteistyöasioita, että kyllä Orban siellä potkii aisaa ja mä tunnistan kuitenkin, että siellä EU-sakin on sellainen hallintojärjestelmä, että sitä voimaa ja valtaa, kun sitä on annettu, niin sitä käytetään oikeaan suuntaan ja kyllä sitä pitää nyt käyttää siihen, että se Unkari ja Orban pitää saada sillä tavalla järjestykseen, että se sama tahtotila on kaikilla, eikä käydä vihollisen kanssa neuvottelemassa ja ottamassa hymykuvia, koska siinä ei ole mitään nauramista, että he tappavat ja raiskaavat siviili-ihmisiä siellä Ukrainassa, niin ei siinä ole mitään kädenpuristamisasioita, vaan vihollinen on vihollinen ja niiden kanssa ei toimita tällä tavalla. Pääkirjoitus 6. kesäkuuta kirjoitti, että ohjelman pitää johtaa tuloksiin. Ja tässä on sellaisia asioita, jotka ainakin allekirjoittaneille tätä pääkirjoitusta lukuessa tuli, että ehkä näitä olisi hyvä täällä kysyä. Että tässä on, niin kuin pääministerikin todennut, että hallitus on sitoutunut käytettävissä olevin resurssein, mitä se sitten tarkoittaneekaan Pohjois-Suomen osalta. Sitten tässä moitaan keskushallinnon päättäjien tuntumaa Puolen-Suomen asioihin ja usein ohueksi. Ja valmisteluryhmässä on 8 ministerin edustajaa ja 4 pohjoisen maakunnan maakuntajohtajat. Ja kuitenkin ihmettely on herättänyt se, että kummassakaan ilmessä ei ole kansanedustajia, sillä eduskunta kuitenkin pitää käsissään sekä budjetti- että lainsäädäntövaltaa. Ja sitten viitataan myös siihen, että mitä on vastaavasti pohjoisessa Ruotsissa ja Norjassa tämän pohjoisen ulottuvuuden osalta tehty. Eli missä nyt mennään tässä pohjoisessa ohjelmassa? Pohjoinen ohjelma saatiin tosiaan laajalla työllä ja sitten myöskin siellä hallitusneuvottelussa Säätytalolla, jossa itsekin olin puhtaan energian Suomen pääneuvottelijana, niin sinne hallitusohjelmaan kirjattua yhteisellä tahtotilalla. Ja siinä lukee selvästi sitten tässä pohjoisen ohjelman toimeksiannossa, joka talvella tehtiin, että tästä tehdään ensimmäisen vuoden aikana tällainen konkreettinen toimenpideohjelma. Mä en itse yhtään harmittele, että meistä Juha tai minä emme ole pohjoisen ohjelman neuvotteluryhmissä, koska siellä on maakuntaliittojen, maakuntajohtajien paikkoja ja siellä on pohjoisen kaupunginjohtajia ja meillä on alueella tosi tiivis tällainen yhteistyötoiminta, eli aina ennen niitä neuvotteluryhmän kokouksia alueen toimijat, maakuntaliitot, kaupungit, yrittäjät, kauppakamari, alueen vaikuttajat pitää Teamsia ja siltä kautta katsotaan niitä yhteisiä vaikuttamisen tavoitteita ja toimenpiteitä, jotta me ollaan sit yhtenäisenä pohjoisen edustajat yhteisten viestien kanssa valtioneuvostoon päin. Ja nyt sitten tuo aloitus alkuvuonna hieman venyi, sitä odoteltiin varmaan siinä tammi-helmikuussa, mutta pääministeri Petteri Orpo halusi henkilökohtaisesti olla paikalla tässä aloitusseminaarissa ja pääministerin kalenteri on sellainen palapeli, että sinne ei ole helppo yhtä päivää laittaa pohjoisen asialle ja agendalle ja sen takia se sitten tämä aloitus oli toukokuussa eduskunnassa ja olin itsekin siellä paikalla ja siellä oli laajasti koko eduskunnan parlamentti tai tämä auditoriosali paikalla. Eli odotetaan nyt, että vuoden vaihteessa saadaan näitä konkreettisia esimerkkejä ja tahtotiloja. Ne tulee siis ulko- ja turvallisuuspoliittiseen liittyviä, liikenne- ja logistiikkaan liittyviä, saavutettavuuteen sitä kautta liittyviä ja sitten varmaan tähän energiavaraisuuteen ja omavaraisuuteen. Ja kyllä mä näen, että
Oulun seudun osalta on myös tärkeää, että me saadaan osaamiseen liittyviä kirjauksia. Ja kyllä tähän saavutettavuuteen liittyy esimerkiksi tämä Liminka-Oulu kaksoisraide, jonka suunnittelua me nyt odotetaan, että se valmistuu tämän loppuvuoden aikana. Toivottavasti se valmistuu riittävän ajoissa, että jo eduskunnan ensi vuoden budjetissa pystytään päättämään siitä, että Kuokka lähtee sitten 25 maahan. Se on sekä ulko- ja turvallisuuspoliittinen saavutettavuuteen, elinvoimaan että ihan alueelliseen liikkuvuuteen liittyvä tärkeä hanke. Tämä nyt yhtenä konkreettisena esimerkkinä. Sitten ihan yhtenä esimerkkinä osaamiseen liittyvistä asioista, niin viimeisen vuoden aikana ollaan tehty töitä siihen, että jos Oulun yliopistolle saataisiin farmasian koulutusohjelma, joita on Helsingissä ja Kuopiossa, ja tämä sitten mahdollistaisi uudenlaisen koulutuksen, koska se tulisi Oulun lääketieteelliseen tiedekuntaan tämä farmasian koulutus, ja yliopisto on siinä tehnyt omat kotiläksynsä, ja kyse on sitten siitä, että tullaanko tulevan vuoden aikana saamaan siihen se perusrahoitus, jotta se voisi sitten, yliopisto voisi sitä hakea 25 tai 26. Tämä oli tämmöinen konkreettinen pieni esimerkki, mutta ulko- ja turvallisuuspolitiikka ja logistiikka on varmasti ne keskeisimmät. Juha, tästä. Kiitoksia. Joo, tuossa huomasin, että juontaja selvästikin katseli jotakin lehtileikettä, jossa kerrottiin, että kun kansanedustajat ei ole tehnyt mitään eikä sano mitään aikaiseksi. Ja siellä oli ihan maakuntatason ihmisiäkin, jotka olivat lausuneet aiheesta, että kylläkin sanoin maakuntajohtajalle tässä joku päivä, että ei muuta kuin syöttöjä. Meille pitää tulla niitä esityksiä täältä ja me työnnetään niitä sitten eteenpäin. Eli tämä on se järjestys, että ei mene sillä tavalla, että kansanedustajat miettiä, että mitä pitäisi tehdä, vaan viranhaltijoilta pitää saada esityksiä. Ja sitten ne esitykset, jos puhutaan vaikka logistiikasta, niin ne pitää saada väyläverkon suunnitelmaan, jos ei ole siellä. Tietysti äärimmäisesti, jos saataisiin TEN-T-suunnitelmaa, eli tuohon EU-rahoitushomma siihen mukaan, niin silloin ne on ihan varmoja ja ne asiat etenee. Eli ensin kun saadaan suunnitelmaa, niin sitten menee vielä vuosi, 2, 3, että niin saadaan kuokka, ei kiveä, vaan maahan ja ruvetaan hommia tekemään eteenpäin. Eli tämä logistiikka on äärimmäisen tärkeä asia, mutta odotan todellakin maakuntatason, täällä ei näy kunnanjohtaja valitettavasti paikalla, vaikka oletankin, että hän on sama henkinen kuin me muutkin, mutta niin, toivottavasti hän nyt saa tämän viestin myös, että niin syöttäjä meille ja saadaan sen suunnitelmiin nuo logistiikkahankkeet ja isot hankkeet, niin silloin ne hommat etenee. Otan nyt tässä yhden asian, kun tuossa tuli Arnon pöydässä tuli tuo Turun tunnin juna-asia, että niin haluan pikkusen avata sitä, että se visio on tehty joskus 10-20 vuotta sitten, että olisi kiva, että menisi juna nopeasti siinä. Ja osa ihmistä luulee, että miljarditolkulla syydetään sinne rahaa nyt. Se ei ole totta. Eli visio on tehty toistakymmentä vuotta sitten, ja jos se joskus voisi toteutua, niin se on 2030-2040-luku, ei tällä vaalikaudella. Tällä vaalikaudella korjataan muistini mukaan 390 miljoonaa edestä Lohja-Espoo-väliä. Mutta liittyy siihenkin aiheeseen, mutta jos rata ei ole turvallisessa kunnossa, niin totta kai joka kyselytunnilla, tietysti opposition kyselytunnilla, opposition tehtävähän on, niin kuin kaikki tiedätte, niin ainoa tehtävä on kaataa hallitus, ja he etsivät aina tämmöisiä asioita sitten, niin kuin Turun tunnin juna, siitä puhutaan joka ainoa kerta, ja olen kohtuullisen vakuuttunut, että 2030 tai 2040-luvulla talous ei ole yhtään paremmassa kunnossa, että mä toivoisin, että se olisi, että voitaisiin tehdä hyviä hankkeita, mutta niin älkää niin olettako, että niin miljarditolkulla syytetään rahaa, vaan saman verran kuin nyt tänne Oulun seudulle, eli kaksoisraide perille Ouluun, saadaan Torniosta Kolariin sähköistetty, se on noin 400 miljoonaa hanke, ja Itä-Suomessa myös niin logistiikkaa, meillä kävi muuten Kuhmon kamarimusiikkia kuuntelemassa, niin silloin joka paikassa laitetaan asfalttia tien päälle, Eli ihan samoilla rahoilla hoidetaan tätä länttä, pohjoista, itää kuin sitten sitä eteläistä aluetta. Ja silloin kun tiet tai raiteet ei ole enää turvallisia, niitä korjataan, mutta ei missään tapauksessa tällä vaalikaudella heitetä miljarditolkulla rahaa siihen Turun tunnin junaan, jonka nimikään ei ole enää Turun tunnin juna ihan sen takia, koska se hanke ei tule etenemään.
No niin. Eli nyt, ja niin kuin alkuun sanoin, että yleisölläkin olisi mahdollisuus esittää kysymyksiä, ja käsiä ei ole noussut, mutta Matti oli Jari tuossa totesi, että hän haluaisi esittää kysymyksen. Ihan lopuksi. Kiitoksia. Ei mitään varsinaista ehkä kysymystä, mutta kun tällä maalla ollaan ja aika iso osa tälläkin, niin näyttää ehkä maanviljelijöitä ja maataloudesta eläviä olevan, niin semmoinen tärkeä asia, mikä hallitusohjelma oli merkattu, että 2031 mennessä ruoka-alan vienti olisi tuplaantunut. Ja siinähän on strategiatyöryhmiä ja erinäisiä toimenpiteitä tehty, niin lähinnä kommenttina tai kysymyksenä, onko teillä tietoa, missä tässä mennään, ja korostan, että se on tärkeä asia, se vienti. Sen verran vielä esimerkkinä niin meidänkin yrityksestä, niin viime vuonna 10% meni meidän tuotannosta vientiin, ja se meni suuremmalla arvolla, mitä kotimaan tuotanto oli. Että siellä on niin ne mahdollisuudet isot. Joo, puhutaan tärkeästä asiasta, puhutaan lähiruuasta ja puhutaan myös huoltovarmuudesta. Eli on tärkeää, että meillä tämä suomalainen ruoka nostetaan siihen asemaan, niin kuin se kuuluu. Ja oikeastaan semmoinen iso asia, kaikille muillehan se ei ole ollut yllätyksenä, että kun nuo asiat etenee, ne on prosessissa niin kuin sanotusti, niin se, että ne saadaan niin oikein käskyksiä ja määräyksiksi ja jopa lakiin, niin siihen menee vuodesta 2. Tällä hetkellä on saatu 2 lakia aikaiseksi oikein kunnolla, eli toinen oli semmoinen niin sanottu työrauhalaki, jossa ei enää voi ammattiyhdistysliikkeet lakkoilla hallitusta vastaan, kun on huono hallitus vasemmiston joukon tukemana, ja toinen on sitten tämä rajalaki. Eli voi sanoa, että niin siellä kuunnellaan niin huolellisesti. Mä ymmärrän, että kansa vaatii nopeita toimenpiteitä, mutta kuunnellaan ja kuullaan huolellisesti kaikenlaisia vaikutusarviointeja ja instansseja. Ja asia on prosessissa, niin kuin sanotaan Oulussa, ja tämä on äärimmäisen tärkeä asia myös Mari-Leenalle ja minulle. Joo, kuten tuossa alussa sanoin, se huoltovarmuus ja omavaraisuus linkittyy nyt niin vahvasti toisiinsa, että nämä on myös sen takia tärkeitä asioita, että niillä me rakennetaan sitten sitä meidän hyvinvointia ja työpaikkoja. Ja en tiedä tasan tarkkaan, otan selvää, että missä se elintarvikeviennin tämmöinen työskentely menee. Olin tuossa loppukeväästä Elintarvikeliiton tilaisuudessa puhumassa, kun Elintarvikeliitto julkaisi tämmöisen tuotekehitykseen tutkimukseen liittyvän tiekartan, ja olen tämän TKI-seurantaryhmän puheenjohtaja, niin olin siellä puhumassa, ja kyllä siellä tämä puhtaus, laatu, suomalaisen ruoan ja elintarvikkeen peruselementit tuli hyvin selvästi esiin, että ne on niitä meidän vientivaltteja, ja niillä myöskin sit pystytään saamaan sitä kannattavuutta tänne kotimaahan, niin kuin Jari sanoi. Muistan, kun olin avustaja, että kuka ulkomaankauppaministeri aloitti meidän systemaattisen elintarvikevientin tämmöiset delegaatiot, niin se oli Alexander Stubb silloin, kun hän oli ulkomaankauppaministerinä. Ja nythän esimerkiksi presidentti on sanonut, että on myös mahdollista näihin hänen ulkomaanmatkoihin niin tehdä tämmöisiä viennin edistämisdelegaatioita, ja voisi kuvitella, että 2-3 vuoden päästä esimerkiksi niin Stubbin kaudella niin voidaan aivan hyvin ajatella, että hänen vierailuiden oheen tulee tällaisia vierailudelegaatioita, yritysdelegaatioita, jotka sitten edistää niitä, ja elintarvike on yksi parhaimpia vientivaltteja, koska se liittyy myöskin sitten sen toisen maan huoltovarmuuteen ja sitä kautta myöskin sitten meidän omaan. Et tosi tärkeä asia. Sitten me tällä kaudella jo säästetty monesta asiasta, ja me joudutaan edelleen tekemään säästöpäätöksiä, mutta 3 asiasta Orpon hallitus ei ole säästänyt, ja ne on siis sisäinen ja ulkoinen turvallisuus, ja sisäiseen turvallisuuteen lukeutuu myöskin maatalous, ja perusopetus ja sitten nämä TKI-asiat. Ja tämä mielestäni on todella hienoa, että Orpon hallitus on se hallitus, joka ei säästä maataloudesta, vaan lukee sen siihen sisäiseen turvallisuuteen, joka liittyy omavaraisuuteen ja huoltovarmuuteen. Ja tämä on myöskin sitten
maanviljelijöille ja teille tilallisille ja koko meidän alueen osalta, kun on isoja, niin tärkeä viesti, että monta sellaista väärää huhua olen kuullut, että säästöjä on tulossa, mutta sitten kun ollaan tehty päätöksiä, niin ei niitä ole ollut, ei ole tehty niin kuin päätöksiä maatalouden säästöstä. Kiitos kansanedustajille Mari-Leena Talvitie ja Juha Hänninen. He ovat kansanedustajia ja voimme sanoa, että tässä nyt tuli sitten näkemystä, tietoa menneillä olevista asioista ja näkemyksistä suoraan Arkadianmäeltä. Kiitoksia. Kiitoksia ja hyvää elokuun jatkoa kaikille ja me Juhan kanssa ja myöskin kollega Janne Heikkisen kanssa jatketaan työtä Pohjoisen puolesta ja tässä on väki vaihtunut, niin kerron vielä, että eduskunnan sivistysvaliokunnalla tullaan Tyrnävälle Kuulammen koululle syyskuun toisella viikolla vierailulle. Ja se on hienoa myöskin, että päästään sitten Oulun seudulla näkemään erilaisia oppimisympäristöjä. Joo, kiitoksia kaikille ja sanon vielä kerran, että meillä on tällä hetkellä yksi kaikkien aikojen parhaista hallituksista ja yksi kaikkien aikojen paras hallitusohjelma. Se pitää sisällään valtavan paljon sellaisia asioita, että me päästään eteenpäin tässä maassa ja yhteiskunnassa. Ja todellakin ne tehdään ne asiat nyt. Ja se oli työlista, sanoo Mari-Leena ja nimenomaan, että me ollaan sitä varten, että me hoidetaan ja tehdään niitä asioita. Se ei ole tärkeää. Se on ehkä tärkeää, että päässään sinne eduskuntaan, mutta se, että niitä töitä pitää tehdä ja se työnteko tapahtuu siellä valiokunnassa. Ne eduskunnan kyselytunnit, niin ne on lähinnä äänestäjiä varten ja hallituksen kaatamista varten, mutta niin älkää siihen niinkään paljon kiinnittäkö huomiota, mutta älkää peljätkö. Homma on hallussa ja asiat hoituu siinä järjestyksessä, kun ne pitää. Mutta kiitoksia kaikille ja minä lähden tuonne Turkan Martin pihalle. Siellä on kuulemma joku tilaisuus menossa tässä ihan hetken kuluttua. Kiitoksia.